Joo, täällä mä oon kauppakaaressa. Kauppakaaressa ja alkoi tulla tämmöstä vähän vihmoa vettäkin. Täällä myydään grilli, kahvio, Helenan kotileipomon tuotteita. Niitä tekis nyt mieli, mutta kun vähän nuo vanhatkin tuotteet jo vähän tulee niinku, tuntuu vähän turvattavan, että katsotaan mikä palvelut täältä Tokmannilta. Olisikohan täällä hyviä roskiksia? Tuskin on, kaikki on varmaan ihan lukossa, veikkaisin. Kyllä niin hyvin pitää kaikesta tommosesta huolta, mitä voisi hyödyntää vielä ihminen. Ahaa, tässähän on tämmönen, tätä mä nimittäin just kaipaankin, tätä tämmöstä palvelua. Onko täällä? Ainakin tilaa riittää mukavasti ja ei tarvinnut tuota infoakaan kiusata. Joo, tässähän on oikein tämmöset vauhtikahvat, että pysyy tiukemmassakin menossa mukana. Tätähän täytyy heti testata ja ottaa housut alas ja käydä istunnolle. Toivottavasti ei ole mitään heijastavia pintoja tuolla, että ihmiset häiriintyisi. Siellä on näköjään tommonenkin, että se on vähän pienempi ahteri. Mutta kyllähän tämmönen rekkamiehen ahteri, niin se menee ihan tämmöisellä tavallisellakin. Ja siitä on vähän jäänyt tuota palkkia paljaaksi tuosta kohtaa, mutta hyvin tää toimii. Tuolla on jotain ihme kytkentöä tuolla. Ai niin, saa varmaan laskettua ylös ja alas lavuaaria, mä vähän veikkaisin. Sen takia tuolla on tommonen kytkin tuolla alhaalla, että sitä saa ylös ja alas laskettua, mutta sitten löytyy vielä muutakin löytyy. Kattokaas. Täältä löytyi, meinaa nyt loppu tämä episodi. Nyt on CD meinaa on sitten löytyneet. Ne on täällä hyvässä kondiksessa. Täältä löytyy nämä kauan kaipaamani CD-levyt löytyi täältä. Voi, mä en vielä osaa ihan tehdä näitä kakkaamisvideoita ihan asiallisesti, kun tulee vähän ohisyöttöä. Pöksyt kastu, ne on ihan pissassa. Pitää ottaa vähän paperia tosta. Mä en osaa tehdä näitä kakkavideoita vielä oikein kunnolla. Ehkä näissäkin sitten harjaantuu, mutta pöksyt meni märäksi. Pitääköhän laittaa... Sieltä joku yrittää tulla sisään. Eiköhän täällä saa tehtyä YouTube-videoita. Varattu! Vessa on varattu. Kestää hetken. Joo, kaiken näköistä häiriöä. Jos ei puhelin soi, niin joku rynkyttää ovesta sisään. Ai. No joo, eihän tässä tämmönen kakkavideo, mutta Pasille kiitos. Pasille isot kiitos. Nyt me ollaan Pasin kanssa taas niin frendei, ihan sikasiistii frendei, kun mä sain nää levyt vihdoinkin, että kyllä Pasi voi aina luottaa, kyllä Pasilta aina saa, kun jaksaa odottaa, mutta näihin hajuihin ja näihin tuoksuihin päätän tämän videon tällä kertaa. Moi moi, Pasille hei hei!